Terve, sä tulit jo. Janne, terve. Sä tulit katsoa esittelyä, eikö? Eikä mennä. Startataan koulutuksesta. Olen koulutukseltani liikuntabiologi, eli mulla on kohtuullisen hyvä ymmärrys ihmisen elimistöstä ja hyvinvoinnista. Olen kuitenkin erikoistunut työhyvinvointiin. Olen nimittäin päässyt tutkimaan, miten fyysinen kunto vaikuttaa työstressiin ja työkykyyn. Ai niin, on mulla myös työkokemusta. Olen toiminut useamman vuoden ajan yrittäjänä ja johtotehtävissä ja niiden kautta mulla on tullut kokemusta lukuisista eri osa-alueista. Muun muassa henkilöstön kehittäminen, coaching, B2B-myynti ja markkinointi. Hei, me jatketaan. Sitten tärkein kysymys. Mikä mua motivoi? Olen parhaimmillaan face-to-face-tilanteessa esiintyessä isommalle porukalle. Mulle onkin tärkeää, että pääsen tekemään töitä ihmisten kanssa ja valmentamaan heitä kohti onnistumisia. Okay, that was the boring part. You wanna know what I do in my free time? I'm a former middle distance runner and current every sports guy. So, if your company's pub team needs a little bit backup, I'm your right choice. Mä olisin oikein valinta teidän joukkueeseen. On varma, että heti ensimmäisestä päivästä lähtien mä tulisin tuomaan yrityksen rippauksen lisää luovuutta ja positiivisuutta. On myös selvää, että yrittäjätaustani takia ymmärrän, miten liiketoimintaa pyöritään, pystyn ottaa vastuuta omasta duunistani ja viemään sitä eteenpäin itsenäisesti. Mitä kuulostaa? Ollaanko samassa joukkueessa?